täytyy sanoa, että tyylikäs on. Saat sä edes jalkaasta? En saa jalkaasta. Ennen kaikkea turvallista matkaa teille. Danita Jokela on 30-vuotias kahden lapsen yksinhuoltaja. 8-vuotias Alejandro ja 6-vuotias Katalina ovat avioliitosta kolumbialaisen miehen kanssa. Viime vuosien vaikeudet ja omien lasten kasvatuksen haasteet ovat saaneet Danitan pysähtymään ja miettimään asioita. Alejandro on iloinen ja ystävällinen pieni poika, joka tutustuu helposti uusiin ihmisiin, mutta turhautuu nopeasti eikä jaksa keskittyä. Norjan luonto on kiehtonut Danitaa pitkään. Ehkä yhteinen matka rauhoittaisi ja auttaisi ymmärtämään ristiriitoja. Aamulla olisi sitten lähtenyt listaamaan. Kaikki suunnitelmat on vielä vähän auki, että mihin mennään, mutta pohjoiseen päin. Ja jotenkin tosi paljon silleen asioita mielessä, että jotenkin nykyään arki on niin semmoista haastavaa, että sitten tavallaan siinä matkustaessa, kun lähtee vaan, niin tulee semmoinen tietynlainen vapauden tuntu ja ei tarvitse miettiä mistään muusta kuin vaan siitä hetkestä, että selviää vaan siitä eteenpäin ja voi niin kuin unohtaa vähäksi aikaa kaikki muut asiat, mitä tässä päivittäin joutuu käymään läpi. Niin mutta nyt mä yritän saada vielä vähän tässä tehtyä tuota listaa ja sitten käyn nukkumaan, että jaksan aamulla heräillä. En tiedä enää, mitä mun pitäisi vielä ostaa, mutta ainakin apteekissa pitää käydä ehkä jotain laastareita sellaisia ja sitten jotain ruokaa, eväitä, Alen kengät ja reppu. Sanokaa tytöt, että mihin Danita ja Ale on lähdössä. Jee, mä just muistin, mä tulin sittariin ja muistin, että mulla on sellainen kenkäpassi ja sitten mä saan 6 kengät puoleen hintaa, niin mä löysin tällaiset viikingit. Nämä näyttää ainakin tämmöisille hyville toivon mukaan. Ja nämä on vähän kalliimmat, mutta nyt mä saan nämä puoleen hintaa, niin otan ehkä noi sitten Alelle. Sitten täytyy etsiä semmonen mini tommonen hiusspray, mikä tää on hiuslakka. Se on itse asiassa 2 tarkoitukseen mun hiuksille sekä sitten jos tulee joku paniikki jonkun vaikka autoilijan kanssa ja joutuu suojautumaan ja se ei ole pippurisumutetta, niin tätä voi kuulemma sitten suihkutella tätä lakkaa ihmisten silmiin, jos iskee joku paniikki. Ihana apteekkari täällä Kouvolan Veturin apteekissa. Vitsi, sain luvan kerätä vähän jotain tuotteita matkaa ja katsotaan mitä nyt sitten löytyy tästä näin. Jotain pientä haavan puhistusta ja semmoista, niin vähän ensiaputarvikkeita sieltä ja sitten hyttysmyrkkyjä ja muuta tämmöistä. Tässä olisi näköjään 6 € kappale tämmöisiä hyttyshattuja. En tiedä, tarvitsisiko siellä olla joku koko puku vai riittääkö tommonen pelkkä kasvosuojain. Täytyy sanoa, että tyylikäs on. Tämmöset sitten. Voit se kokeilla silleen, että se laittaa ihan sen jalkaa sen kengän. Tää on, niin kuin ei tässä yhtään kasvunvaraa ole. No ehkä sit yksi koko isompi pitäisi olla. Saat sä edes jalkaasta? En saa jalkaa. Sun on lähettävä ilman kenkiä. Mä kastun siellä hei. Niin. Sitten katoa, meillä on tämmöset hatut sitten, tämmöset hyttyshatut. Ei! Testaa! Tässä on sulle. Kokeile. Hauskaa. Saitteks työn Ale. Ei kun näin. Hei, tämähän olisi ollut jo ne hatut. Ai niin. Mikä? Kunnalla vaan se verkko siihen. No niin Ale, nyt pistetään nää päähän. Niin on. No sopi jotenkin Danitalle. No niin. Istun tässä keittiössä ja mietin elämää ja mietin miksi lähden ja jotenkin tosi paljon silleen asioita mielessä, että et mikä tämän matkan tarkoitus on ja toivottavasti jotain hyvää saadaan tästä ja molemmat, minä ja Alejandro, koska kyllä jotenkin nykyään arki on niin semmoista haastavaa, että sitten
tavallaan siinä matkustaessa, kun lähtee vaan, niin tulee semmoinen tietynlainen vapauden tuntu ja ei tarvitse miettiä mistään muusta kuin vaan siitä hetkestä, että selviää vaan siitä eteenpäin ja voi niin unohtaa vähäksi aikaa kaikki muut asiat, mitä tässä päivittäin joutuu käymään läpi. Niin. Niin on tietkö aina niin, siis jotenkin kun pitää yrittää kiireessä laittaa kaikkia. Niin, kun sä oot vähän tuollainen viime tingan ihminen. Niin, mutta ei noita oikein hirveän paljon etukäteen pysty pakkailla kaikkea. Niin katsotaan, montahan asiaa unohtuu. Siellä on vähän eväästä. Ja ne mahtuu tuohon yhteen reppuun, kun hän olehan rullokku tuollainen pien reppu, kun en minä nyt sit saa nostettua sille sit rinkkaa, kun rahat ei riittänyt. Niin Alejandrolla mahtuu ehkä vaan sen vaatteet tänne ja ehkä muutama juttu ja sitten nämä kaikki pitäisi niin mennä mun rinkkaan. Katsotaan, ei tarvitse hirveästi kävellä. No, työhän olette just lähes vaeltamaan, hei. Niin, mutta siis ihan oikeasti yrittää saada laitettua nämä vankoja, kun kohta lähtee. Laitos noin jatkaan. Mites Dani täällä menee? Vähän stressaa vaan. Musta tuntuu, että ei enää mitenkään mahu mukaan nämä kaikki tavarat. No niin, vähän sanon, että otetaan toi sininenkin. No ei ehkä sitten. Alejandro sählää, niin kuin aina. Pitäis lähteä jonnekin. No niin, mutta minkäs takia? Mutta kato, tää on puolillaan jo vaatteet. Mun pitäis saada vielä kaikki nämä mahtuu tänne. Nää ei tule ikinä mahtumaan. En tiedä, mihin vielä aikaan nämä loputtavat. No niin, mutta työhän syötte tästä osan kohta. Ja no joo. No, käydään. No niin, ennen kaikkea turvallista matkaa nyt teille. Joo, kiitos. Turvallista. Ja ole nyt sit mummille. Papalle halu. Moikka kulta. Hyvää reissua. Soitellaan ja viestitellään. Ne valtaisuun. Lappiin tai sinne päin.